moi. Mä nyt näytän mun kaikki petsit. Ekaksi on koirat. Tällainen. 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 Paska. Näin. Tällainen. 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 Mut osa on hävinnyt. Nämä on kaikki mun koirapetsit. Tänne tossa on minunkin koirapetsit. Sitten kissa. Tällainen. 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 Joo, mä laulelen vain täällä. Tässä on mun kaikki kissapetsit. Ja mun on aika vähäisen petsei. Sitten on kaikki Bambi-peurat. Mun kaikki on niinku... Ja sitten liito-oravat. Jotkut tällaiset. Puput. Ja sitten tällaiset. Koska niin sit niinku silleen niinku kaikki on niinku hävinnyt. Ja sitten tässä on kai yksi, joka on kakkana tossa. Sitten tällainen karhu. Pistää se takas tonne, koska mä en tee näe mitään. Heippa. Ja mut tässä oli tää. Mun sydämestä puuttuu palaminen. Joo, näitte mun silmät. No niin, moikka!